ruveta riehuu. Onnistutte nukkumassa, te olette helppoja. Helppoja vastuksia. Nice, jackpotti. Ja sieltä sitten vielä lohikäärmekki. Isaac. Hyppäämällä superrynnäkkö rampin päässä pääset todella pitkälle. Sehän käy. Näinkö on? Mä en oo kyllä oikein oppinut sitä sellaista, että tarvipa nyt vähän ehkä reenata. Hetkunen. Hetkunen, olis tuo muuten vielä timantti. Näinkö mä taas omiani? Vissiin näen omiani. Mä haluan ensin taas kattoo ennen kuin mä lähden ryntäileen tästä mihkää. Tuolla on muuten timanttia tosiaan vielä ja siellä on se hiusan kappalekki. Mutta sanoo, että hyppäämällä tän päässä, mutta mä oon kyllä mielestäni aina hypännytkin. No niin. Minkä takia lopetin sen rynnäkö? Uudestaan. Vieltä ja nyt osutan tohon, noin, jes. Sitten pitäis vielä keksiä sitä, että päästäänkö me tästä nyt suoraan johonkin. Tätä mä en oo vielä selvittänyt, että miten tää hoituu. Noni, jes. Saakeli. Että tota joutuu yrittämään paljon. Mut se oli se vinkki justiinsa, että käytä enemmän kuin yhtä tuplajuoksua. Mihin se... Eiks mä... Okei, sillä ei ollutkaan siis tota lohikäärmeen munaa ollenkaan. Huhhuh. Siinä meni muuten muutama elämäkin sitten. Hetkone. Kuinka monta näitä... Vieläkö täällä nyt jossain pitäisi olla jotain? Mä pääsin nyt jo tännekin, niin... Tuolla päin jossain. Missä? Mä olin jo ihan varma, että mä löysin kaikki. Okei, no sitten vaihti. Joo, nyt ei auta kuin myöntää tappionsa. Mä en niitä viimeisiä timantteja tiedä yhtään, miten ne kuuluis hakea, niin tota, me mennään nyt kotioon, jonka mulla palaa hermo. mulla meni niin tuhottoman monta elämää tossa, että mä kattelen sitten myöhemmin sen, että koska, tai miten ne sieltä saa, mutta nyt eteenpäin, että me saadaan niinku tää maailma kuitenkin käytyy läpi ja ne lohikäärmeet pelastettu, se on nyt se tärkein juttu tässä. Ja sitten me mennään Metalheadiin. Mitä ihmettä? Se kuulostaa bossilta. Mikäs meidän tilanne nyt on? Eli siis oli 5 tasoa. Niinkö se oli? Hetkinen, osaanko mun laskea? Mä en osaa enää mitään. 1, 2, 3, 4. Niin, mut kun se 6 tasoa yhteensä, kun laskee ton bonuskentän. Missäs meillä nyt tää yksi taso vielä on? Terassi kyllä, ollaks me siellä oltu? No ei olla, joten sinne me mennään seuraavaksi ja... Voi jestas, toi oli kyllä niinku peli hankalin kenttä tähän asti tuo edellinen. Ette usko, millainen hiki mulla tuli päälle. Tuska hiki. Vähän nyt on pettynyt, ettei saatu kaikkia sieltä, mutta... Kyllä mä sitten jossain vaiheessa streamin kanssa tai näin poispäin, mutta nyt tällä videolla on ehkä tärkeintä löytää nuo kaikki lohikäärmeet. No niin. Sitten mennään heti sieltä kanaset pois. Mikäs täällä on tilanne? 2 lohikäärmettä, 400 timanttia. Taas vähän erinäköisiä vastuksia. No, onneksi tehos.
vähän voisi luulla, että noin sähköttää Spyroa, mutta ei sentään onneksi. Ja tosiaan niitä elämiä meni, herran jestas, niitä meni tuossa kentässä äsken paljon. Okei, täällä koetaan selkeästi piilotella vähän näitä arkkuja, kirstuja, mitä nää on. Oho, se ampui sarjatulve. Ruokitaan nyt meidän tulikärpästä oikein urakalla. Mitä? No skydiving, okei. Mun on itseasiassa pakko vielä villasta sinne, herra jästä. Onko tosissaan? Pitäisikö ei sinne pidä mennä? No niin. No täällä kyllä todellakin koetetaan piilottaa nyt nää kaikki. Kaikki timantit ja laatikot minulta. Onks mä... Mä en tiedä mistä mä tulin ja mihin mä oon menossa. Mennäs nyt vielä tänne, kun... Joo, hyvä. Tänne justiinsa pitääkin mennä. Tossa on muuten lisäelämää meille. Meillä oli jotain päälle 20, tai oliko meillä jopa 26, niin niitä sitten tosiaan meni. Tällaiset norkit ovat löytäneet sähkövoiman, ja se tärskäyttää ikävästi. No. Ei mitään hätää, kyllä me nää opittiin jo aikaisemmin, että miten näitten kanssa toimitaan. Jestas. Okei, tarvitaanko me tähänkin superrynnäkkö, vai olisiko me jotain muita vaihtoehtoja, mitä me saadaan noin kirstut auki. Ah. No voi hit. Ei näin. Nyt ei oikein onnistu tää ohjaaminenkaan. Noni. Otan toi iso erkkimökki tosta ekana ja sitten sut ennen kuin sä kerkeet sähköttää tätä alustaa. Mitäs sulla on sanottavana? Hienoa Spyro! Joku päivä voit kertoa kaikille lohikärmeille ihmeellisistä seikkailuistasi. Joo, mutta sitä ennen haluaisin pois tältä suolta. No joo, ei oo mikään kiva mesta tämä. Tää on kyllä aiheuttanut kaikista niiden päävaivaa tähän mennessä. Älä tollasta. Noin. Hei, katsos täällähän. Timanttia piilossa. Oho. Nyt vaikuttaa pahalta. Ai, en kerennyt hyppäämään. Meni siitäkin hienosti ohi tosta yhdestä. Wow. Oi, ei kuitenkaan mitään hätää. Takaisin tänne sitten ilmeisesti. Okei, tonne päin tarvii liidellä, mutta odotetaan hetki. Tosta uskaltaa ja mennä. Onks tuo alhaalla? Hitsiläinen, sinnehän jäi. No. Kyllä nää hyvin on piiloteltu nää timantit täällä. Joudutaan mennä ees taas. Noi, sitten vähän ylemmäs. Taas pieni ajoitus tosta. Näin. Kaveri lähti rokkaa muualle.
sait taitopisteen. Hetkonen, niin mä en nyt oo tajunnut oikein, mitä nämä taitopisteet oikein on. Sanotaanko sitä jossain niinku opaskirja? Pelissä yhteensä 66. Niinku taitopisteet. Aa, se on jotain tämmösiä, okei. Jaa, jaa. Yläluokat rauhanturvaajat. Tohtori Semp täydellistä. Polta kätketty maalaus. Okei. Selvä. Tällaisesta ei ollutkaan ollut mulla mitään hajuakaan. Selvä. Se voi olla, että mä katson noita sitten kans jälkikäteen. Streamin kanssa. Tervetuloa vaan striimeihin. Streameihin, sieltä löytyy samalla käyttäjänimellä kuin tältä YouTubestakin. Hetkoinen pianoinen nyt, mistäs mä pääsen tunnetasanteelle. Olisikohan tästä kenties. No ei ollut kaukaa haettu, mutta ihan ei riittänyt vielä. Noni, jes. Kovin ihan varma, että toi ei onnistu. Okei. Mihin mä sitten haluan mennä? Sparks. Sä näytät nyt sinne päin. Miksi näytät sinne? Mistä me mukaan niinku... No, mennään sinne sitten. Kun mä en ole vielä kotiin menossa. Miksi sinä näytät tänne? No, se on tästä. Ja enemmän tänne päin. Oi. Mulla jäi siis tänne alkupäähän jotakin. Ilmi selvästi. Häh? Ai, kato sielläkin oli. Okei. Missä muualla on? Häh? Täällä? Aa. Ei kun niin joo, hetkonen. Mikähän kikka noihin nyt toimii? Täälläkin oli jäänynnä. Ja tossa olis jotakin. Miten pääsen sinne? Hei, katos, nyt löytyy ilotulite. Se vetää suoraan. Tai ainakin melkein suoraan. Tänne. Jaha. Nyt mun pitäis löytää sitten se toinenkin jostain. Hei, tosta... Ei, kun katsoin väärin. Luulin, että tosta pääsee tänne. Mihin sä nyt näytit? Sinne. Mutta miten mä pääsen sinne? Hei. Miten mä pääsen sinne? Okei, tosta. Jes, hyvä. Tarvitsen mennä ylemmäs, mutta väitätkö mukaan, että... No kyllä väität, ja siellä on muuten tuo ilotulitekki. Noin. Aa, täällä on muuten parikin ilotulitettä. Sinä meet siitä. Tästä mä ehkä pääsen tohon. Kyllä. Voi olla, että järjestykseni oli väärä, niin kuin olikin. Ei ollutkaan. Onks noin viimeiset? Ei sit sinne päinkään. Mihin sä nyt vielä haluat, että mä menen? Tää? Vielä enemmän alkuun kohti. Missä muka? Hyvänen aika. Kuinka huolimaton mä oon oikein ollut? Ahaa, katsos vaan. Nytkö ois? Ei, noin vielä. Nyt, jes. Hyvä, sitten mä kipittelen sinne kentän loppuun, niin päästään menee sinne, millä nimellä sitä nyt kutsukaankaan, päämaailmaa. No niin, 100% suoritettu. Sitten 1, 2, 3, 4, 5, kyllä. Lähdetään kattoon se possi, missä ikinä se nyt taas olikaan.
sumusuolalla käyty, sinne ei mennä. Oliko se täällä päin? Taisi olla. Metalheadi, no niin. Eikä mitään hajuu, millainen tää tyyppi on, mutta sehän nähdään ihan kohta. No niin, possia. Katsotaas heti, täällä on yksi lohikäärme, 500 timanttia. Wow, hei, oliks toi joku sun mielestä cool? Ruveta nyt heittelee jotain tommosia, jotain vierittelee kiviä. Mitä ikinä nyt teetkään. Cool se ei ole. Nyt loppuu tommonen riahuminen. Keräällään timantit. Saadaan varmaan siltä lohikäärmät, joka tänne on vangittu, niin ehkä me saadaan siltä vinkki Metalheadiin vastaan. Toivottavasti. Ei tarvitse lähteä arvailemaan, että miten me sille pärjätään. Varmaan... Oi! Jaha! Se oli aika täsmä. Niin, oli sanonut, että varmaan jotain sähköön liittyvää sillä on. Sillä possella. Nyt kuulen loppu. Noin. Miten mä en noita äsken nähnyt? No! Itse kun tää ohjautuu välillä vähän jännästi. Lähtee semmosessa hullussa kurvissa eteenpäin. Noin. Sieltä. Mitäs täällä sitten odottelee? Se on se lohikäärme aito sehän lähellä. Hitsi nää tulee ja äkkiä. Tuu sit. Heittekö joku moi banaanilla? Poistu katsomisesta, painan vain yks kolmio. Okei. Okay. Ah, siellä sä oot. No niin, annapas meille vinkki. Metalhead säkenöi innosta tavata sinut. Virtatolppiin iskemisen pitäisi häiritä sen virran syöttöä. No okei, okay, kiitos tästä. Siis noihin törmääminen vaan... No eipä on kauhean kummonen oo, jos mä vaan otan nää tolpat sulta pois. No okei, okay. Sitten vielä tommonen. Sitten vähän katotaan. Ai se lähti karkuun, okei. Okay. Eka taso suoritettu bossista, näissä näitä kolme on. Mihin se on? Mikäänpä se nyt meni? Pakko tsekata täältä ylempää, että löytyy täältä jotain. Ainakin timantteja. No, tänne päin todennäköisesti meni. Aha, siellä on apina. Se tuo sitten yhden tolpa. Ai mitä, oliks se näin helppo? Oho. Sait taitopisteen. Nice. Suoritin vahingossa jotain taidokasta. Kuis monta timanttia tässä oikein oli? 500, herran jestas. Mä oon niinku vetänyt bossia jo ja täällä on vaikka kuinka monta timanttia vielä löydettävänä. Siitä voitais palata kotiin, mutta tsekataas nyt nopeasti vielä tää ympäristö. Timanttien varalta. Täällähän näitä näkyis olevankin aika reippaasti. Tonne puolelle. Jaha, ihan onnistunut. Väitätkö, että on muka
mahoton loikka. Olis mä tästä. No okei, okay, kun se nyt vähän epätoivoiselta tuntuu. Mennään kattoo, onko tuo meillä joku muu ratkaisu. Miten me sinne päästäis. Täällä oli apina mun mielestä, paitsi että kuoliks sekin. Okei, täällä ei mun mielestä nyt kyllä ratkaisu siihen meidän loikkoon oikeastaan oo. Tuolla on kirstuja. Hei, meillä jäi tonnekin timantti, voi hitsiläinen. Mä en tällaista huomannut yhtään. Päästähän mut nyt sinne. Ei tää nyt niin mahdoton voi olla. Pääsinkö mä tästä mieluummin? Ei voi olla totta. Noni, jes. Pientä kikkailua se vaati. Mut vieläkin on jossakin. Sielläkö muka? No mennäis tänne. Tänne näin, kurkataas vielä. Uudemman kerran. Täällä päin. Niin siis tuolla, joo. Ja sinne minä pääsen. Miten? Musta vähän tuntuu, että en täältä niinku mistään. Tässä on mun alkua kohti. Eiku hetkinen, tossa taitsi olla muuten. Tästä. No niin. Se on niin vaikeeta ollut. Avain. Mitä? Mut puuttuu avain. Missä täällä mukaan on avain? Jos mä täältä leijailen jonnekin. Ehkä se jäi tonne alkuun kohti käydä vielä katsomassa. Okei. Okay. Nyt oli randomi, mutta löysinpä silti kuitenkin. Tossa olisi tommonen. Teipä mennä sinne vielä. Purkataas täältä. Siellä on se avain. Mä unohdin jo mihin se käy. Tai missä se niinku on se kirstu, mihin toi käy. Hetkoinen. Mennäis tänne. Okei, no niin. Se oli kätevä. Mutta tuolla on vielä. Please, onnistut vaan, jes. No niin, sitten ettiin vielä se arkku, mihin toi avain käy. No se oli täällä. No niin. Olisiko nyt kaikki timantit jo siinä? Please. Yksi puuttuu, no niin. Ai, se olikin siinä. No niin, jes. Pääsin tosta läpi. Olipa tyhmä kokeilla. Tietenkään pääsen läpi siitä myniästä. Mut joo. Lähetään sitten sinne päämaailmaan kohti. No niin, ja täällä ollaan. Käydäs juttuja tolle. Paljon paremmalta, kun niin monta lohikärmettä on pelastettu. Hyppää kuuma ilmapalloon, niin näytän sinulle unenkutojien maailman. Unenkutojien maailma. Ei lähdetä. Me lähdetään sinne sitten vasta seuraavalla kertaa. Ja mä toivon, että silloin ollaan saatu tosta yhdestä kentästä ne timantitkin haettua. Pikkasen korpee, että ne nyt jäi sinne. Mutta ei maha mitään. Mutta joo, meikä kiittää nyt seurasta. Muistakaa tilata kanava. Katsokaa tuolta lisää videoita. Jättäkää peukku ja kommenttia. Ja liittykää myös Discordiin. Ja me nähdään seuraavalla kertaa, joten se on moro.